Morjesta ja tervetuloa Korsuun. Mä olen Miika. Sain tuossa kaverilta viime viikolla aikamoisen saaliin kaiken näköisiä vanhoja pelilaatikoita. Tein jo yhden pikku unboxauksen, mutta nyt jatketaan sitä matkaa. En siis tosiaan ole edes kattonut, mitä pelejä tuolta laatikosta löytyy. Ei ole mitään hajua, mitä ne laatikot pitää sisällään. Osassa voi olla tyhjyyttä, osassa voi olla jotain mielenkiintoistakin, mutta se selvii ihan kohta. Tässä videossa laitan itse pelin tuohon jakkaralle ja peli Futagea tuohon viereen, jos sellaista satun internetistä löytämään. Ei muuta, tervetuloa mukaan ja aletaan unboxailemaan. Ensimmäisenä tässä pinossa on Alien Breed. Alien Breed on räiskintäpeli, Team 17in tekemä räiskintäpeli, jossa tämä on yhden tai kahden pelaajan peli, ylhäältä päin kuvattu, missä sankarit lähtee selviytymään jonkinnäköisen alien hyökkäyksen keskellä. Tässä pelissä on, katsotaan sitten ensinnäkin, mitä tää pitää sisällään, eli no ei, täällä ei paljon ole. Alien Breedistä löytyy manuaali. Tässä on siis Alien kakkosesta aika pitkälti apinoitu meininki, eli Space Marine tappaa alieneitä. Manuaalissa ei, no ei kyllä ole hirveästi mitään, lähinnä niinku tekstiä, saksa, englanti. Sitten klassinen kopiosuojaus, eli tämmönen keltaista tekstiä valkoisella pohjalla, eli mahdollisimman vaikea kopioida kopiokoneella. Ainakin sen aikaisilla, tuskin nykypäivänä tuottaisi hirveästi ongelmia tämmöistä tekstiä. Muistan Alien Breedistä, että mulla oli sen demo, ja mä pelasin sitä tosi ahnaasti, sitä yhden tason demoa. Ja kaverilla se oli Amigalla, ja se oli Amigalla paljon paremman näköinen kuin PC:llä. Sellainen muistikuva mulla on. No, tästä ei kyllä tullut hullu hurskaammaksi. Tää on tästä tekstiä koko manuska, mutta tää kansikuva, sitä voidaan hetki ihastella. Alien Breed on Team 17in peli, eli tiimi, joka teki esimerkiksi Wormsit ja kumppanit. En tiedä, mä tykkäsin tästä pelistä. Tää oli kai jonkinlainen hittikin, mutta muistan selkeästi, että Amigalla olisi ollut parempi kuin PC:llä. No, mennään eteenpäin, ei jäädä tähän odottaa. Selvä, mitä seuraavaksi pukin pusseista löytyy? Oho! Search for the King Accoladeilta. Search for the King on eräänlainen tämmönen piraatti, no ei piraatti, mutta tämmönen halpisversio Leisuresuit Larrystä, niin kuin tästä takakannesta ehkä saattaa huomata, niin siinä on haettu tämmöstä niin kuin larrymäistä tunnelmaa, missä on tämmönen vähän, no nimestäkin voi päätellä, less manly, vähän vähemmän miehekäs kaveri, joka lähtee etsimään muistaakseni Elvistä. Tehdään tässä tämmönen tutkimus. Oh, täältähän löytyy jo manuaali. Otetaan tuohon. Search for the King. Hirmuisen iso manuaali. Tää on melkein vinyylin sisäkannen kokoinen. Lester P. Manley, ikä 27, larrua vähän nuorempi. Videotekniikko televisiokanavalla. Joo. Tässä on tekijätiimi, on tämmönen ihan sivun pituinen. Miltäs vuodelta? Tää oli varmaan joku 91-92. Eli ihan muistan, että tässä pelissä oli todella tappava bugi. Pelattiin tätä kaverin kanssa aika pitkälle, mutta sitten ei päästy enää eteenpäin. Muistaakseni, kun piti pukeutua joku Elvis impersonatoriksi, niin se sprite hävisi ruudulta, eli hahmo pystyi liikuttamaan, mutta se oli näkymätön ja sä et enää pystynyt oikein tietämään, mitä sä teet ja mitä sä et tee. Manuaalissa on lähinnä perustekstit.
verbejä vähän, koska tää oli siis niin kuin kirjoituspohjainen peli. Jos on pelannut Sierran kultakauden seikkailupelejä, niin tietää minkälainen peli on kyseessä. No täällä ei ole. Täällä ei ole kyllä oikein mitään perustaktiikkoja. After you enter a new room, type look. Look at everything. Look at, look on, look in, niin eroista puhutaan. Ja ota kaikki, mitä ei naulattu kiinni. Ei ole mitään hajua, että kuinka suosittuja nämä Search for the King olit ja nämä Akkolaiden tämmöiset pirat. Näitä nimittäin tuli muutamakin. Mutta multa jäi kesken tämä ja kaverilta, koska sitä ei voinut pelaa läpi. Parilla disketiltä tämä peli taisi tulla. Tämä oli kyllä ihan varsin hieno tämä kansi. Tässä on vähän sellaista samaa meininkiä kuin Larry Vitosessa, että lähtee kiertelemään palkattuna muistaakseni, nyt en ole ihan varma. Mutta tosiaan ihan makeet takakannet siinä on, siitä voi nyt vielä katsastaa. Joo. Ei muuta kuin eteenpäin. Mitäs muuta? Oho! Pandemonium! Tämä on semmonen tasohyppelypeli 90-luvun... Ootas nyt, onko tässä vuosiluku 97, eli tää on vähän niin kuin uudempi ja varmaan alkaa olla niin kuin sitä viimeistä aikaa, kun ylipäänsä pelejä julkaistiin tämmöisillä isoilla laatikoilla laajemmin. No niin, sisältöä ei ole tällä kertaa. Mut muistan, että Pandemonium oli, tästäkin mulla oli demo, mä en itse tätä pelannut ikinä koko versiota, mutta tää oli semmonen vähän niin kuin twisti tällaiseen perustasohyppelyyn, että tää oli tosiaan niin kuin kuvakulma vähän vaihtui sen mukaan. Nykyään ihan standardikamaa, mutta tolloin tähän aikaan niin aika poikkeuksellinen seikkailu muistelisin. Ja demoa jälleen kerran pelasin ahnaasti. Crystal Dynamics muistelisin, että olisikohan ollut joku eurooppalainen pelifirma. Made in EU. Brittiläiseltä vaikuttaisi ainakin jakeluosasto. Eiköhän tää brittiläinen ollut, oikaskaan jos olen väärässä. Ei mitään, eteenpäin. Mitä löytyy seuraavaksi? Syndicate! Jumakauta, Syndicate! Ja tää on joku klassikko, tää ei oo alkuperäinen laatikko. One of the best PC games. Siis Syndicate oli muuten todella kova, eli tässä valloitetaan hillitysti maapallo tämmösen jättikorporaation kybermuokattuna agenttina ja tehtävänä on teurastaa kilpailevia agentteja ja käännyttää ihmisiä omalle puolelleen. Ja keinoja kaihtamatta. Katsotaas. Anteeksi. Täältähän löytyy... No, aloitetaan troubleshootingia. Noni, eli Windows 95, koska tää on sen verran vanhempi peli. Tää ei ollut 95:lle vielä tehty. Niin tässä on ohjeita, että kuinka saat pelin toimimaan 95:lla. Onnea vaan siihen. Syndicate Plus, olikohan tää peräti... Syndicate Plussa, olisikohan tää ollut jonkinlainen niin kuin laajennusosakin peräti, koska muistan, että tähän sellainenkin oli. Reference Card. Joka oli ihan siis se lisäosa oli ihan niin kuin naurettavan vaikea. Et verrattuna ykköseen, niin se niin kuin suurin piirtein vaikeustaso alkoi siitä, mihin se ykkösessä päättyi. Syndicate welcomes you. Joo, olisikohan American Revolt, mihin tässä viitataan, niin olisikohan se ollut se tämän lisäosan nimi. Joo, tää oli todella kova. Todella kova peli. Siinä ei paljon sivullisia katteltu, kun pistettiin jengiä tasaiseksi. Synkeä musta kansi.
Executive Brief. Joo, Peter Molyneux. Nimi, joka on nyt jo aika kiitollisestikin alkanut painua historian kirjoihin. Mies, joka osasi kyllä puhua. Ja ihan kohtuullisia pelejäkin teki, mutta aina ennen kuin ne pelit tuli, niin se oli suurin piirtein Jeesuksen seuraava tuleminen, kun lähti uusi peli tulemaan. Ei se ikinä täyttänyt niitä odotuksia, mutta yritystä oli. Mutta joo. Katsotaan sitten. Täällä on 62 sivua manuaalissa. Joo, tässä just puhutaan, että kun tämmöiset suuret kansainväliset yritykset nousi, niin lopulta niillä oli enemmän rahaa kuin pienillä valtioilla ja lopulta ne rupesi ostamaan näitä pieniä valtioita itselleen. Ja sitten tuli nämä chipit, eli tässä mainitaan chip, tämmöinen siru, mikä laitetaan tuonne niskaan ja sillä pystyy sitten säätelemään näiden sotilaiden aivokuoria jotenkin paremmaksi ja kaikkia hormonitoimintaa kiihdyttämään. Ja tässä sitten tosiaan lähdetään tämmöisen pienen eurooppalaisen syndikaatin toimintaa laajentaa maailmanlaajuiseksi. Siinä aletaan sitten jengiä teurastaa. Tässä on hyvin tämmöinen tyylitelty manuaali. Tähän on selkeästi vähän panostettukin. Tämä oli muistaakseni ihan iso julkaisu. Ei varsinaisesti mikään niin kuin jättiläismäinen myyntimenestys tainnut olla, tai saattoi ollakin, mutta tämä ei ollut mitenkään sellainen yksiselitteinen hitti, että kaikki ei tästä tykännyt. Tämä oli vähän semmoinen jakomielipiteitä. Mutta tässä sentään niin kuin hyvin kuvien kanssa niin kuin näytetään, että miten tätä peliä pelataan. Että tosin itselläni saattoi olla sellainen versio, missä ei tullut manuaalia mukana, että kyllä siihen oppi, mutta sanotaan, että tässä on manuaalissa on panostettu hieman ehkä enemmän kuin noissa muissa, että näin asennat pelin. Ja sitten joku yksi sivu, että eli tarkoitus on tämä. Tässä on hyvin. Tämä on niinku semmoista materiaalia, että tätä on kiva niinku hypistellä ja katella kuvia ja miten valitaan tehtävät ja budjettia. Tässä oli kyllä, ukoille laitettiin aseita mukaan pienen valtion kaatamiseksi. Aloitettiin pistoilla ja haulikoilla ja sitten tulee sinkoa ja muuta. Tämä oli sellaista kyberpunkkimeininkiä, joo. No, ei kai siinä. Siinä on tuommoista selkeästi konseptitaidetta paljon tänne kirjaan tungettu. Ja hirvittävää meihemiä. No, tuossa kuvassa ehkä käy paremmin ilmi, että mitä pelissä tehtiin. Joo. Syndicate, huikea peli. Tai siis ainakin muistan sen huikeana, en tiedä onko se sitä enää, mutta ainakin silloin aikanaan se sitä oli. Ja lämpimät muistot lapsuudesta, kun vähän ehkä turhan nuorenakin pelasin sitä, mutta tää oli semmoista muurahaisen kokoisia ne sotilaat siellä ruudulla, ettei siitä kauheita traumaa päässyt syntymään. Syndicate, aika nappipeli. Hyvä. Seuraavana täältä löytyy, klassikko, Red Alert, aika kova. Tässähän on siis ihan, luovutus ei ole vaihtoehtoja. Suomen kieltähän toi teknisesti ottaen varmaan onkin. Synkkiä kokeiluja on tapahtunut kautta aikojen, vai onko? Neuvostopanssarit murskaavat kuitenkin paraikaa kaupungin toisensa perään liittoutuneiden risteilijöiden suojautuessa tukikohtiinsa. Vakojat vaanivat, maamiinat odottavat ja kummankin osapuolen apuna kamppailussa maailman herruudesta on uusimman tekniikan ihmeellisiä saavutuksia. Mun mielestä on aina ollut aika Arnold Schwarzeneggerin näköinen tämä niin kuin Red Heatista vetästy suoraan. Ja 279 markkaa maksanut. Vuodelta 96. Pelissä yli 40 tehtävää, tusinoittain karttoja. No joo, täältä löytyy tasan suomenkieliset asennus- ja käyttöohjeet. Vähintään IBM Pentium
yhteensopiva, jossa on vähintään 8 megatavua. 8 megatavua, eli semmonen, no, aika paljon vähemmän kuin nykykoneessa. Suositellaan 16 megaa huom. Ja Windows 95. Mika A. Helander, jos katsot tätä, niin olet tämän taittanut ja tekstittänyt, kovan duunin tehnyt. Ei, en muista hirveän montaa peliä, missä olisi tullut suomenkieliset manuaalit mukana. Varmaan niitä oli, mutta täällä voi oikein lyödä muistiinpanotkin. Red Alertissa on ihan hirvittävän tiukka musiikkikokoelma. Niin kun Tunnari on kyllä todella yksi pelihistorian parhaita. Tässä on ihan hirvittävästi ohjeita pelin asentamiseen. Tää on niinku tekninen manuaali. Niin kuin tässä luki, asennus- ja käyttöohjeet. Jotenkin nämä saatiin aina ilmankin asennettua, mutta kaipa näille käyttöä oli. Verho eli shroud. Joo. Kyllä, kyllä. Red Alert oli todella hyvä peli. Se oli niinku vielä hiotumpi versio Command & Conquerista. Jatko-osa ja ihan pimeä aika matkustuksella varusteltu. Juonihan siinä oli. Tässä on kaikkia yksiköiden kuvauksia, rakennusten kuvauksia. Kiväärimies, vanha kunnon Rifle Infantry, jonka elinikä oli erittäin lyhyt. Niin kuin nyt jalkaväen muutenkin. Ja Tania, hirvittävällä tavalla käkättävä venäläinen tappokone. Paitsi että tämä taisi olla molemmilla puolilla, mutta ykkösen kommando oli musta vähän jotenkin vähempi. Toi Tania oli niin överi. Tykkivenettä. Neuvostoliiton rakennukset. Kovaa settiä. Joo, siis tää on aika kattava manuaali. Mika A. Helander, olet kyllä hyvän työn tehnyt. Koko pelin kaikki yksiköt siinä kuvailtu. Kyllä nämä oli niitä, että kun iskänkyydissä tuli pelikaupasta kotiin uunituoreen pelin kanssa, niin tätä niinku lukilla. Tässä on tappaja koiri. No joo. Red Alert, uskomattoman hyvä strategiapelien klassikko. Katsotaan sitten. Little Big Adventure. Tästä taisin viime videolla mainita. Tutkiskelin vähän, tämä oli ilmeisesti ihan menestys Euroopassa, mutta Amerikassa floppasi todella pahasti. Tässä no, katsotaan. Tämäkin on jonkinlainen niin kuin uudelleen julkaisu. Pistetään tuohon toi. Little Big Adventure. Jälleen kerran samanlaiset ohjeet. Tässä on joku ilmeisesti jonkinlainen niin kuin showing the red card heti kättelyssä, että siinä on joku putsla, missä on joku bugi, niin tässä on ohjeet, miten se siitä pääsee ohitte erikoista. Tai ei mitenkään erityisesti, ihan hauskaa, että niin kuin on huomattu, että pelissä on tämmöinen bugi, että luet, että täällä pääset siitä ohitte. Ja sitten tässä on nämä Windows 95 users must read this, tai pelin tekijät tulee kotiin hakkaamaan. Joo, Twinsense Adventure. En tätä pelannut kyllä mielestäni kovin pitkään. Musta oli vähän sinne outo ja hankala peli päästä ineen. Tervetuloa peliin. No, tää on englanniksi. Tässä on jo 25 MHz 486 niin kuin tää vaatimus. Tosiaan 4 megaa rammia. Tämähän on ihan lälläri. Lälläri verrattuna Red Alerttiin, puolet kevyempi. Mutta muistan, että tämä oli silloin jotenkin, että tämä oli olevinaan kovakin. Mutta mä sekoitan tämän johonkin, koska ei noin 25 MHz 486, niin ei se nyt kuulosta kauhean kovalta, mutta tosin suositellaan 66 DX, eli se oli silloin kova mylly. Muistan, serkuillani oli sellainen ja minä olin kateellinen. Mulla oli vain 33 MHz. SX, joo, vai MX, en muista. Manuskasta löytyy, no, aika tästä peruskauraa. Vähän niinku pelin valikoita. Type your name, jopa nimi syötetään.
se on pelin nimi eikä hahmon nimi ilmeisesti. Tässä oli jonkinlaisia niin kuin, käytöksiä. Tässä oli musta koko niin tyyli hiippailuja, tappeluja, ihan normikävely. Joo, joo. Mitäs tässä lukee? Normal, Twinsen kävelee, athletic, juoksee, aggressive, tappelee, discreet oli hiippailu. Eli tämmönen aika perus tota niin, jako. Ei mitään hajua, että oliko tässä pelissä jotain niin kuin erilaisia lähestymistapoja samoihin pulmiin. Sydämiä, lucky clover, eli niin kuin nelilehtiapilaa ja... Ei mitään haisua, jos on niin kuin mielipiteitä tästä pelistä, niin kommentteihin, koska mulle ei, en osaa sanoa tästä oikeastaan juuri mitään. Tips and tricks. Joo. Tää oli, olisiko tää ollut ranskalainen? Ainakin noista nimistä, Jean-Jacques Poncet, Sébastien Vianier, Franz Guernil, siinä mun ranskan kielen taitoa, niin muuten Didier, Chanfray. Tämä oli varmaan ranskalainen, tai sitten kanadalainen, mutta veikkaisin ranskalaista. Tämä oli sen verran niin kuin, semmoinen niin kuin out there, että kun noi eurotrashiähän tämä olisi niin kuin hyvinkin. No, Little Big Adventure uusinta julkaisu. Ja kaverini on tämän ostanut, eli ei tämä nyt varmaan ihan susi surkea ollut. No, mennään eteenpäin. Ja täältä löytyykään. Half-Life. Alkuperäinen Half-Life. Run, think, shoot, live. Hassusti tässä on jonkun verran kuvia tästä takakanstekstistä on jostain niin kuin aikaisesta beta-versiosta, jossa oli vielä kuoken moottori vähän alkeellisempi. Tämä on kyllä yksi käänteentekeviä pelejä. Tämä oli melkein yhtä, tai ehkä jopa yhtä vaikuttava kuin Doomi. Vaikea sanoa. En tiedä, mielipiteitä tästä lienee useampia. Aha, mitäs täältä löytyy? Katso taas. Manuskaa ja katalogia. Half-Life is a superlative-defying masterpiece. Pakko sanoa, että kyllähän tässä on aikamoisia klassikkoja. Nyt on todella tyylikäs. Katsotaan, että onko tämä tarra, mutta ei se ole. Ei se ole tarra. Se on tämä Half-Lifein väriteema, tämä oranssi-musta. Se on mun niin kuin henkilökohtainen favoritti. Tässä niin kuin tuodaan tämä Half-Lifein tämä määrittelevä tekijä, eli pelaaja niin kuin kirjaimellisesti menee Gordon Freemanin kenkiin. Et vaikka Gordon oli niin kuin tämmöinen mykkäsankari, niin siitä huolimatta pelaaja niin kuin ottaa hänen roolinsa. Onko roolipeli kyseessä, en tiedä. Mutta tässä on kirje tohtori Freemanille. Toukokuun 5. päivä 2000X, eli sijoittuu tuntemattomaan tulevaisuuteen 2000-luvulle, koska tää taidettiin julkaista 98. Joo, jotain sitä luokkaa en löytänyt äkkiseltä. Tässä on niinku kirje, että mitä Black Mesan työskentelijöiltä odotetaan. Dr. Kleinerin kirjoittama, joka sittemmin... Eikö hetkinen? Ei, Dr. Kleiner on ollut ton Gordonin opettajana MIT:ssä. Joo. Ja ilmeisesti sitten Kleiner oli tuolla kuitenkin töissä, no en muista, mutta oikein nyt on todella tyylikkään näköinen manuaali. Half-Life ei kyllä, niinku, se ei ole jättänyt mitään epäselvää, että tää on niinku kokonaisvaltainen teos. En muistanutkaan, onkohan mä tätä manuaalia edes lukenut. Voi olla, että olen joskus, mutta en muistanut, että on todella niin kuin näyttävän näköinen, todella upea. Siellä on taustalla tämmöistä niin kuin konseptitaidetta selkeästi ja siinä päällä tuommoista hyvin tyylikästä. Hyvin tyylikästä niin kuin grafiikkaa.
Ja siinä on kyllä ihan pelin kaikki kontrollit ja taas vähän niin kuin, kuvaa pelistä ja hirvittävä verilöyly. Magnum on laulanut ja sotilaita makaa kuolleena maassa. Tässähän tosiaan siis Gordon on tämmönen nuori tiedemies, mikä sekaantuu tämmöiseen kokeiluun, mikä tuo alienit maapallolle. Ja ei, aikeet eivät ole hyviä. Siellä on alien enemies, human civilians. Siinä on vähän kehin täällä mahdollisesti törmää. Multiplayeri oli kans oikein hauskaa puuhaa Half-Lifeissa. Silloin oli vielä modemit, kun itse tätä pelasin ja lagi oli melkoinen, mutta kyllä sitä tuli. Lähinnä LANissa kaverien kanssa tuli sitä mäiskittyä. Siinä on muistaakseni, onkohan tää se yksi monipelikartta näyttäisi äkkiseltään olevan. Half-Life 1, todella, todella erinomainen teos. Sitten on tämmönen suositellut näyttöasetukset, jos sulla on Voodoo 1, Voodoo 2. Suositellaan käyttämään 640x480 display-moodia, eli pikkusen on nousseet nuo resoluutiot tuosta. Vähän, että mitä mitä driveria tai ajuria kannattaa käyttää, jos on 3DFX Voodoo 1, 3DFX Rush, Nvidia Riva 128, mulla taisi olla sellainen. Nvidia TNT, Matrox G200, oli OpenGL, Direct 3D:tä, S3 Virge, se oli mun mielestä joku aika halpis kortti. Matrox Mystique, Intelin näitä integroituja kortteja. Kylmä viesti software rendering, eli ei 3D-kiihdytystä, eli aika kurja kokemus. No sitten on tämmöinen valtava katalogi, käyn tämän tosi nopeasti läpi. Tässä on jotain tosi aikaista Half-Lifein. Siinä pistetään tohtoria tonttiin tommonen Vortigauntin alkupään tommonen luonnostelma. King's Quest Mask of Eternity. Tsekkaa mun King's Quest-video, jos haluat näistä lisätietoja. Otetaan vähän näytellä tosta. Harvest of Souls, muistaakseni jonkinlainen kauhupeli. Warcraft Adventures, Lord of the Clans. Mulla on sellainen tunne, että tätä peliä ei oikeastaan kunnolla ikinä julkaistu. Tää oli sellainen niinku ennen WoWia ja ennen Warcraft 3:sta mun mielestä tuli tämmönen niinku seikkailuyritelmä Warcraftista, mutta mulla on vähän sellainen tunne, että tää ei kuitenkaan niinku breikannu, että näitä ei tullut enempää. Mutta mä en ole ihan varma, julkaistiinko tätä ikinä. Se ehkä selviää. Jos jollain on tää ollut, niin mikäs siinä, kerro kokemuksessa. Rama, Lighthouse, Urban Runner, Phantasmagoria, Leisure Suit Larry, Love for Sale. Kanavalta löytyy myös Al Loven haastattelu. Betrayal at Antara, joka oli Betrayal at Krondorin jatko-osa. Quest for Glory 5. Quest for Glorysta tulen varmasti puhumaan jossain vaiheessa lisää. Hellfire, Lords of the Realm, Starcraft, alkuperäinen avaruusseikkailu, tai siis strategia nimenomaan. Lords of Magic, jos ei näin, niin tästä ehkä näkee aina jotain. Outpost 2. Anyway, ei jäädä tohon sen pidemmäksi aikaa. Half-Life, uskomaton kokemus ja hyvin tämmönen niin kuin hieno tämä graafinen ilmehän tässä myöskin oli, eli oranssia ja mustaa, satun nyt siitä yhdistelmästä tykkäämään, mutta vaikkei tykkäiskään, niin oikein nätti paketti tämä. Vau, mennään eteenpäin. Nyt on eka kassi tyhjenemässä. Täältä löytyy Roberta Williams Anthology. Roberta Williamsilta ja Ken Williamsilta on tämän videon kuvaamisen aikaan muuten tulossa uutta matskua. Tässä on siis Roberta Williamsin kaikki pelit. Mask of Eternitystä on tämmönen joku demo näyttäisi oleva.
Mystery House, Wizard and the Princess, Mission Asteroid, Time Zone, eli nämä Robertan suunnittelemat, niin kuin nämä High-Res Adventures-pelit, mitä video löytyy meikäläisen kanavalla niistä. King's Questit ykkösestä 7. Colonel's Bequest, Dagger of Amon-Ra, erittäin hyvä. Nämä Laura Bow-seikkailut, ne oli tosi hyviä. Ja Mixed Up Mother Goose, Sierran ensimmäinen CD-pohjainen peli. Ja Phantasmagorian näkyy olevan ensimmäinen levy tässä. Sieltä löytyy, jos tämmönen, niin kun, siis tässä on kyllä tosi monta peliä. Ja näähän on ihan niin kun Sierran ykkösnyrkkiä monelle, niitä kaikkein parhaita Sierran seikkailupelejä. Nämä Roberta Williamsin pelit. Itelle ei varsinaisesti ikinä ihan niin kun täysin iskenyt nämä Robertan pelit. Tai iski ei siinä mitään, mutta ei ne ollut mun mielestä parhaita. Laura Bow oli kyllä ihan siellä kärki, varsinkin se kakkonen. No sitten on tämmöinen katalogi. Siinä menee kyllä loppuvuosi, jos katsotaan nyt nopeasti. Phantasmagoria 2, Lighthouse, Betrayal at Antara, Birthright, Urban Runner. Jonkun verran samoin kuin tuossa äskeisessä. Larry 7. King's Quest, pelkkä King's Quest-kokoelma. Tässä onhan siis kaikki muutkin. Gabriel Knight 2, Thorin's Passage. Robert E. Lee, Civil War General, Rise and Rule of Ancient Empires, Conqueror, Lords of the Realm 2, Red Baron 2, Space Bar. No joo, ei pysähdytä siihen sen enempää. Roberta Williams on kyllä niin kuin hyvässä ja pahassa, niin no ei se nyt paha on väärä sana, mutta että niin kuin Roberta on aika armotonta tää pelidesigni, mutta kyllähän siellä aikamoisia klassikoita on ja siis niin kuin, jos puhutaan edelläkävijästä peliteollisuudessa, niin tässä on semmonen Roberta Williams. Aikamoinen kokoelma, tämän parissa kyllä varmasti viihtyisi pitkänkin tovin. Toptronicsin logo tossakin on. Suomalainen tuotetuki löytyy ja puhelinpalvelut ja kaikki. Joo, Roberta, vau. Wow. Jaha, siinä olikin ensimmäinen kassi sitten tyhjänä. Otetaan seuraava. Total Annihilation Kingdoms. Tää oli hyvä. Siis tää oli Total Annihilationin tämmönen, joka oli tämmönen strategiapeli, niin siitä tämmönen keskiaika fantasiaversio, missä oli 4 eri osapuolta, taisi olla lisärissä 5. Tää on valitettavasti tyhjä tää aski, on täällä joku jonkinlainen rekisteröintikaavake. Mutta muistan, että tätä pelattiin LANissa. Tää oli tosi hyvä. Mä en alkuperäisestä Total Annihilationista itse ikinä niin välittänyt. Mutta tää Kingdoms oli mun mielestä ihan hyvä. Tässä oli aina jokaisen niin kuin maan joku, niin oli muistaakseni niin kuin vähän teema, niin kuin maa, ilma, tuli, vesi. Tässä oli niin kuin Warcraft 3:n kanssa oli vähän semmoista niin kuin skabaa, että oli epäkuolleita ja teknologiaan pohjautuvaa ja vähän semmoista barbaarimeininkiä. Tätä voisi ehkä vähän tutkia lisääkin. Tässä nyt ei ole paljon sanottavaa tässä. Oi, Space Quest 4. Roger Wilco and the Time Rippers. Tässä on näköjään sekä EGA-versiosta kuvamatskua kuin VGA-versiosta. Tämä on huippupeli. Mulla on Space Questistakin myös tämmönen video tuolla mun kanavalla. Kannattaa tsekata, jos aihe kiinnostaa. Ja miksei kiinnostaisi, jos kerran tänne asti on tullut. Okei. Okay. Täällä on Space Piston Magazine, joka on tällainen vähän niin kuin Larry Kolmosen tyyliin, tämmönen lehdykkä säksi. Tää oli se vaatekaupunto, joo. Elikkä siis niin kuin, tässä on haastattelu Roger Wilcon kanssa, elikkä tää on tämmönen niin kuin aikakauslehtityylinen, mikä on sitten. Tässä oli muistaakseni pelin kopiosuojausta oli näissä, pitiköhän joku puhelinnumero, ei puhelin, mutta jotain. Piti täältä kaivella mielestäni. Joo. Time Buster, tää oli se aikakone siinä pelissä.
Why Hugh I. Yoda? Varmaan joku sanaleikki, jota en nyt vaan osaa. Tässä on siis tämän aikakoneen teknisiä tietoja. Joo, Latex Babes, Roger Wilco, eli tässä piti jonkinlainen BR varmaankin tuolta hakea se kopiosuojauksen Judeami. Tämä oli muistaakseni niin kuin sellainen, että se ei tullut heti kättelys, mutta sä olet pelannut peliä niin kuin tyyliin ehkä ensimmäisen kymmeneksen, viidenneksen, joku semmonen, niin sitten sun piti tää syöttää ja sitten se homma hyytyi siihen. Nyt on melkoinen keskiaukeaman lady siinä, tai lady, tai miten ton nyt sitten haluaa ajatellakaan. Melkosta on. Ei oo. Joo, no ei sen enempää. Siinä on näitä kaikenlaisia lukijakirjeitä. No, ei sen pidempälle. Arcade and Sushi Bar. Ask Smokey Crankshaft. Joo. Aika hauska kirjainen. Tähän voisi jopa niin kuin vähän paneutua tarkemminkin jossain vaiheessa. Tämä varmaan hauskaa iltalukemista. Sitten on kaksi kappaletta manuaaleja. Mitenköhän nämä eroavat toisistaan? Tämä on ihan tämmöinen perusasennus. Oho, urgent. We can't give you any support if we don't know who you are. Ken Williamsin terveiset. Rekisteröintikirje. Tämmönen aika perustason, niin kuin, eipä aika kuivakkaa tekstiä, en sen enempiä. Ja sama, täällähän on Quit Boys. Joo. Tää on diskettiversio, tain olla, silloin ei ollut vielä puhuttuja tekstejä tässä. No tää on ihan vaan miten asennetaan Macintoshilla, miten Amigalla. On tää melkoista ollut tää touhu. Okei, ei pysähdytä siihen sen pitemmälle. Roger Wilco, hauska sankari ja mahtava peli tää nelonen. Kuten ne muutkin oikeastaan. No niin, nyt. Ei tullut ihan aikajärjestyksessä, mutta Command & Conquer 1. Tää oli kyllä, muutti koko skeneen. Vaikka Dune 2 oli tullut, niin kyllä tää paransi sitä niin kuin kaikin mahdollisin tavoin. Ei vähiten sillä, että tuli se monin peli, mutta nyt tuli niin kuin ei-symmetriset puolueet. Vaikkakin niin kuin tosi tässä Dune 2:ssakin niissä oli pieniä eroja, mutta tässä oli ihan niin kuin selkeät erot. Kyllä Warcraft 2:ssahan oli käytännössä vain eri grafiikoilla sama pienillä eroilla. Lähinnä maagien loitsut taisi olla erilaiset eri puolilla. Windows 95, English, Français, Deutsch, Italiano, Espanjol, no joo, siinä on, no joo, asennukset. No joo. Vaatii 486 33 MHz. Ja 8 megaa rammia. Miksi ei CNC lataudu? No, oletkohan oikeassa kansiossa? Meni vähän jo niin kuin tämmöisen kuittailun puolelle. Ja sitten tää rekisteröintikortti. Joo. Command & Conquer Red Alert, huikea yhdistelmä, ne löytyy remasteroituna. Olikohan peräti, että Game Passiin kuuluu tuohon Microsoftin palveluun nämä molemmat pelit uudelleen versioituna. Tässäkin huikeat musiikit ja muutenkin mahtava tekele. Katsotaan, mitä seuraavaksi. Nyt alkaa loppuhäämät, että täällä oli pari laatikkoa, mitä mä katson nopeasti. Noniin. Täydentyy Tiberian Sunilla, eli tää oli niinku Command & Conquer 3. Tätä mä en itse enää pelannut niin paljon. Tämähän oli siis tässä tää niinku sijoittuu tulevaisuuteen. Et toi Command & Conquer ja Red Alert, ne on niinku Red Alertissa muutettiin historian kulkua tosiaan ja ne sijoittuu niinku semmoiseen lähitulevaisuuteen, mutta kuitenkin niinku nykyaikaan. Tää oli ihan
selvästi sitten jo tulevaisuuden puolelle mentiin. Katsotaan, mitä löytyy. Katsotaan, pysyisikö toi tossa. Ihan hieno tää peli, Rasia. No nyt tehdään näin, että... Tässä on jonkinlainen, no, rekisteröinti. Kaavake näyttäisi olevan perusmateriaalia. Ah, tässäkin on suomeksi näköjään. Tässä on suomi. Oho, tää oli vähän isompi. Sinun on luettava tämä tuotteen käyttöoikeussopimus tarkasti. No, en lukenut. Tämä sopimus sisältää pelisääntöjä, joiden noudattamatta jättäminen saattaa vaikeuttaa pelaamista verkkoympäristössä. Tämä sopimus sisältää myös varoituksia asioista, joita saatat kohdata. Mitä? Sovelias pelaaminen, vastuu pelaamista. Lupaat olla tekemättä tai viestittämässä tuotteella käyttäessä tai tuotteen avulla mitään, mikä häiritsee toisen pelaajan pelinautintoja tai on tuomittavaa tai sopimatonta. Ajatella, että tommoseen on kaikki sitoutunut, kaikki nettitrollitkin, jotka tätä pelasivat. Ei saa toisten pelaamista häiritä. Pelaajan tai henkilön tai oikeushenkilön ahdisteleminen, pelottelun olostuttaminen tai uhkailu tai laittoman haitallisen uhkaavan, herjäävän, rienaaman, vihamielisen, siveettömän, häiritsevän, loukkaavan, karkean tai julman viestin tai aineiston välittäminen. Esiintyminen toisena henkilönä, joo. Onhan tässä. Eipä ole näitä tullut luettu. Ehkä olisi kannattanut. Tuolla oli mielenkiintoisia settejä. Ne trollitkin olisi jättänyt trollaamatta, jos olisi tuon lukeneet. Suomeksi jonkinlaista, jos peli ei käynnisty, jos ei löydy CD-asemaa. Ei tunnista ääkkösiä, muuten tämä tässä ei ole kynnistyksessäsi. Kynnist Windows normaalisti. Jos sulla on enemmän kuin yksi CD-ROM-asema, tämmönen ihme masina, niin voi tulla ongelmia. No, tuskinpa nykyään enää. Puuttukohan tästä? Ei tästä puutu kantta, tässä ei vaan oo. Tää on vuodelta 99, eli tää oli jo sit niinku vähän uudempi. Ruotsiksi. Joo, ehkä jos on suomenkielinen manuaali ollut, niin se ei ole täällä välissä. Tässä on vaan ruotsinkieliset ja norjankieliset vissiinkin. Tai Tanska-Norja. Roinat. Ihan hieno kansi. Ei musta ehkä ihan yhtä hieno kuin tuossa Red Alertissa on kaikkein hienoin, mutta onhan nämä aikamoinen trio. Katsotaan, saisiko ne kaikki tuohon rinnakkain hetken kuluttua. Eli tossa. Ja Red Alertiahan tuli kanssa sitten niinku, oho, useampia, mutta mielestäni tuossa on aika tonen tiukka trilogia. Voihan sitä ajatella, että tuosta paljon puuttuukin, mutta näillä kolmella pääsee jo aika pitkälle. Okei, oliko se, vielä on yksi, mikä sieltä vielä löytyykään? Tämä on nyt viimeinen ja se on, ei ollut viimeinen. Tää. Mikä? One to One Series Firepower. Mitä? Onks tää niinku... Tää näyttää niinku tällaista vinyylisinglen askilta. Eikä nyt pelejä vinyyleillä, ei. Vuodelta 87. Joku tämmönen tankkisotapeli. Split screen. Firepower. Jos löydän materiaalia, niin sitä on tossa. Joystick vs. joystick. Joystick versus computer. Joystick versus modem. Eli niinku todella kansa edellä oleva peli ilmeisesti. Varmaan täällä on ollut lerppu sisällä. IBM Tandy yhteensopiva. Eli tietokonepeli.
vaatii 512 kiloa muistia, eli en tiedä, aikamoinen, mutta tosiaan täällä ei mitään ole sisällä. Eli tämä ei ollut viimeinen, täällä nimittäin oli vielä Return of the Phantom. Tämä oli hyvä seikkailupeli. Tämä oli mainittu taas sitten meikäläisen niin kuin parhaat ei-Sierran tai Lukasin tekemät pelit, kun parrasta asiasimo oli vieraana, niin tää oli meikäläisellä ihan siellä kärkikahinoissa. Tää oli tosi hyväkuntoinen laatikko. Tääpä pyörii 286:lla kyllä sitten, että pitäis tehot riittää. No katsotaan sitten, hetkinen, ensin toi takakansi. Oikein hyvän näköiset grafiikathan tässä pelissä oli. Ja tässä on siis niin kuin tämmönen tarina, että oopperan kummitus on tehnyt paluun. Ja sitä tulee tutkin semmonen yksityisetsivä, tai siis varmaan poliisietsivä. Ja sehän tempautuu sitten ajassa jopa taaksepäinkin. Jaha. Pysyisköhän se jotakuinkin siinä. Return of the Phantom. Kappasta vaan. Täältähän löytyy disketit. Ja näitä ei monta kertaa käytetty. Nämä on todella hyvän kuntoisen näköiset kiekot. Ei mitään hajuu. Nämä on siis 30 vuotta vanhat. Että sisältö on varmaan jo lahonnut, mutta tämmöisille ne pelit silloin tallennettiin. Auta armias, jos yksi hajosi, niin siinähän olit. Ja nämä hajosi suht helposti vielä. Vuodelta 93. Kyllä tuntuu hassulta pitää tämmösiä kädessä, kun diskettiasemathan sai silloin vähän pienen armoneen 2000-luvun alussa, kun joku Ride-ajuri tai joku semmonen piti asentaa disketiltä vähän aikaa tietokoneelle, niin sen takia monessa tietokoneessa oli diskettiasema, jota käytettiin tasan yhden kerran, kun siihen asennettiin Windows ja siihen se sitten jäi. Manuska. Tässä on myöskin erittäin tyylikäs kansi. Hieno fontti. Näyttää tutulta, en osaa sanoa mistä, mutta tutulta. Ja sitten siinä on toi kummituksen naamari. Täällähän on oikein niinku... Täällä on oikein tämmönen niinku... Että kuka näyttelee ketäkin, ääninäyttelijät rooleissa. Tää on vähän niinku teatteriin tai operaan tulis, niin jaettais tää tämmönen esite käteen. Joo, täällä on ihan kuvaus näistä pelin tekijöistä. Hetkinen, katsotaan vielä. Ryan Reynolds. Joo, tässä on siis pelin tekijöistä niin kuin tämmösiä niin kuin hetkinen. Nyt tuli pieni tenkkapoo. Joo, no niin, tuli tenkkapoo, koska Charles Shenton on siis ääninäyttelijä ja animaattori. Ja vissiin, hetki, ei tässä kyllä ääninäyttely voinut olla, olisikohan sen tarjonnut sitten ulkona, en tiedä. Nyt tuli vaikea. Ja mutta tää on niinku ikään kuin teatterin roolitukset tässä. Introa. Näillä on tämmönen AGA, ei AGI, vaan Animated Graphic Adventures. Tää oli näiden oma pelimoottori, Microprosen, tää oli muutamassa näiden pelissä käytettiin. Joo, no, tässä meni tuohon alkuun niin paljon, mutta tää oli hyvin Sierra. Tää oli vähän se niinku yhdistelmä Sierra ja Lukasia. Ja muistan tästä kyllä tykänneeni kovasti. En enää niinku juonen käänteistä muistan tämmösen pienen aikahypyn ja että oli toimintaa mukana. Ja tässä pystyi mun mielestä kuolemaankin ja oli jotain sokkeloita, mutta... Joo, no, ei siitä sen enempää. Aikamoisia paketteja. Kyllä mä näistä kaikkia olin pelannut, varmaankin kaverilta lainannut, kun me vähän lainailtiin puolia toisin pelejä ja niin, lämpimiä muistoja. Ei kai siinä. Hei. Niin. Kiitos kun katselit ja jos sulla on näistä peleistä jotain kommentteja, niin heitä ihmeessä tohon alle. Mä olen Miika ja tää oli Mysteeri Unboxaus Part 2.
Kiitoksia ja mukavaa kesän jatkoa. Me tavataan pikapuoliin Mysteerivideon merkeissä. Heippi!